Hei, hyvää päivää. Nyt meitsi on menossa Heikille, koska Heikillä on uusi auto ja me mennään katsomaan, mikä on Heikin uusi auto. Olen saavuttanut takavalo musta spray ja nyt aion teleportata Heikille. No niin, olemme saapuneet tänne. Nyt mä demonstroin, miten saadaan Heikki tulemaan ulos. Osta taskupillu! Volvon esittelyvideo. Kyllä. Mitä tää nyt meinaa? Mitä tää nyt meinaa? Väärärdin Volvo, poremonten. Sit mä laitoin tänne RGB-manka. Ja täällä on tämmöset hullut valot, jotka menee tästä päälle. Oho. Melkein samanlainen kuin mun Volvo. Jep. Sama kone ja silleen. Noniin. Onko kone lämmin? No kone on vähän kylmä, mut ihan sama, jolo vaan. On se vaan helvetin asiallinen. Tämmönen pitäisi olla joka pojalla. Paljon makso Volvo? 920 tarkemmin, mutta ei oo paha. Ei oo paha toimivasta autosta oikeesti. Tässä ei oo takaspoileria. Mä oon miettinyt, että pitäisikö semmonen tehdä vai pitäisikö semmonen varastaa vai pitäisikö semmonen ostaa. No ostaa tietenkin. Se on se laillinen vaihtoehto. Jep. Niin, aina ostetaan kaikki jutut. Ei ole varastettu. Ikinä ei ole varastettu. Ei ole ikin varastettu mitään. Kattokaa. Kuuli huhu, että näitä ajetaan niinku GTA:ssa. Varetaan tän helikopterin, ei ole keltään pois. Sovitaan, että heität Volvon ja 300 väliin. Mitä tuo tässä on käynyt? Se on vähän ruosteessa. Tää ostakaa vakkilainen Bora, toimii. Täällä on Volvon tuning vihreät osat. Tätä me ajateltiin, kato. Tästä näin tämmönen hieno sivupalki, mikä menisi tästä näin. Mitä? No kun katsot, että se on hyvä mahdollisuus vetää. No, se on kyllä totta, se on kyllä totta. Tässä on ihan niinku täydellinen paikka. No niin, sitä justiinsa mä mietin. Sit se tulisi tähän. Tässä on tää hose reveal. Täällä asuu. Sieltä tunnet soimaa. Siellä on... Unspecified täpliä. Jep. Se voi olla hometta, se voi olla paskaa, se voi olla tomaattikastiketta. Kukaan ei tiedä vastausta. Siis näinkö ne takavalot tunnetaan? Kyllä. Tää on se ainoa ammattilaistapa tehdä tää. Kierran speedrun taktiikka. Tuk, milka, niinku tämmöstä ripsesuklaa. Mä kelasin, että täällä on tyylin keksii sisällä. Mutta tää olikin vaan tämmönen, että tässä on niinku kaksi keksii kummallakin puolella. Hullu. Kyllä kiiltää. Bora täynnä yllätyksiä. Kato, mikä yllätys mulla ollaan jätetty tänne. Se on helvetin hyvä. Kaikki muijat varmaan sanoo. Näin tulee helvetin hyvä. Helvetin hyvä. Tuleeko hyvä? Tulee, tulee. Jos ei tule hyvä, niin voi aina vetää uusiksi. Olo vaan. Älkää kokeilko kotona. Kannattaa kokeilla tätä. Se toimii. Hui, jippii! Pestäänkö sisältä samalla? Joo, joo. Kaikki ovet ja ikkunat auki vaan. Damn. Onnistuuko yhdellä kädellä? Kyllä onnistuu, ihan ets. No ei kyllä oikein onnistu. Saab, ei saa. Väärä suunta. Siis tänne. Juu, kyllä. Tää nyt kiristyy. Kiristyy, koska mä aukasin sitä just. Sä oot pyörtänyt johonkin. Katoppa. Tässä on sitä sontenttia. No nyt mä menen tänne mun suuntaan. Ai, sä pistit sen kirran. Se on huono merkki, jos sitä kääntää väärään suuntaan ja se löystyy. Ei saatana mitä vettä. Ei oo ees valkosta. Toihan näyttää ihan terveeltä. Toi vittu näyttää ripulipaskalta. Tuokaa paperia. Vielä kun tää imee tälleen, niin tää ei huurunu yhtään. Kaikki huuru lähtee heti pois. Mikä se on se tun? Mikä se jatkaa, mikä on siellä? Kimmo kuu. Nyt tulee tutoriaali, että miten saa ylimääräisiä painoja pois Borast. Kato, kiihtyy nopeammin, jos ottaa täältä ylimääräiset painot. Jusu, älä viitti. Mä otan sun tuon pohjan irti. Kytät tuli, poliisit tuli. Saatana sika. Siinä on tummennetut takavalot. Arvaa, laitettiinko se etuviukku just kiinni ja sieltä unohtu se liitin välistä. No otta kaivi. GM. Joudun ottaa tän irti täältä taas vaihteeksi. Harmittaako? Juu, harmittaa tusti. Mä tuun istuun tähän. Ok, sisä check. Ihan hullu.
kattoikkuna ja sit on tämmönen myös. Missä on kattoikkunan nappi? Se on tässä. Sen saa tolleen amiskulmaa. Tai sit sen saa ihan kokonaan auki, jos haluu. Ja se vielä toimii, se on aika hullu. Sit tässä on vielä niinku sähköikkunat, nekin toimii kaikki. Ja joo, semmonen se on. Aika flexaus Volvo. Tulee ku vittu goblini. Mitä vittu? Huutista äijä. Rögöboss. En oo polttanut 5 minuuttia. Jumalauta, ketju polttaja. Poltan vikan askel ja sitten nostaa enää askel. Ootko varma? Se on vähän liian lähellä seinää, mä sanoisin. Miks ne vaan afkaa tos? Ja miksi toi toinen takavalo ei pala? Jos se ottaa seinään kiinni, niin mä nauran. Jos se tajuu kääntää rattiin vasemmalle ja peruuttaa, niin se on bossman. Käännä rattiin vasemmalle. Niin saatana sitä. Kaikki vasen ja peruutus. Sit se tulee sit pois. Ei se sit ota mihkään kiinni. Ehkä. Kato! Big brain. Älykkyystesti. Se oli älykkyystesti vaan. Ei vittu jätkät. On täällä Pirkkalan Prismas. Täällä ois vittu ilmasta safkaa. Siellä ois. Okei, ne olikin enemmän syöty kuin mitä mä katoin. Mä katoin, että noin ranskalaisia, mutta ne olikin ihan vittu syötyä. Kanapaskoi, kanapersen reikä, ripuli, kuusi pillu. Pimpi ku... Tää jäbä jäi nalkki. Hyvä Steve. Se on nyt vapaa. Kuoliks se? Ei, lähti vittu lentää.